Terveiset täältä liikenneturvan pisteeltä. Täällä meininkiä on riittänyt joka päivällä aika paljon ja meilläkin tässä muutamalla erilaisella koella, kokeilla ollaan tässä selvitetty, että kuinka iso merkitys on turvavyön käytöllä. Tässä pyörähtävä auto on ollut, mikä on kauhean suosittu ollut, että ihmiset pääsee kokeilemaan, kun auto pyörähtää ympäri, että miten hyvin siellä penkissä pysyy ympäri. Ja samalla on sitten tämmöinen 7 km/h nopeus. Testi, kun ajetaan seinää päin, että kuinka iso merkitys sillä turvavyön käytöllä tässäkin tilanteessa on. Että tässä on ilo ollut katsella ihmisiä, että kuinka he tavallaan totee sen, että kuinka iso ja tärkeä merkitys tällä turvavyön käytöllä on. Ja se on tässä liikenneturvalla nyt ollut niin kuin isona juttuna näillä messuilla.